pisin ottelu. Sitkeästi Liakovic on tuosta vuodosta huolimatta painanut eteenpäin ja tehnyt töitä siinä. Eikä näytä luovuttamisen merkkejä. Ja niin kuin mä sanoin, niin ehkä vähän tämmöistä niin rynnistä kääntämisen yritystä sillä, että se lähtisi vähän tekemään enemmän töitä. Ja nämä on semmosia kohtia, että jos Liakovic, nyt osui Liakovic aika kovaa oikealla sieltä yli, että nämä ottaa miehestä mittaa tässä, että ei tää niinku hippastelu ole. Hieman Robertinkin puolustus on valunut alaspäin. Ja totta kai pitkän ottelun rasitukset alkavat hänessäkin näkyä, eihän mikään kone ole, mutta sieltä tulee sitten oikea vasen ja nyt alkaa tapahtua. Robert Helenius laittaa tuulimyllyn käyntiin ja Liakovic on polvillaan. Näin on Pohjolan painajainen pistänyt valkoisen suden järjestykseen ja tämä joutuu mahdollisesti häntä koipien välissä lähtemään kotimatkalle, mutta Kongi pelastaa. Kongi pelastaa. Olisiko tuossa ollut jopa pientä taktiikkaa Liakovicilta vanhalta ketulta, vaikka susi onkin, niin että mennään tässä vähän kyykylleen. Hän oli kuullut nuo naksahdukset ja tiesi, että erää on jäljellä vajaa 10 sekuntia. Toki täytyy muistaa, että Liakovicillehän on tapahtunut se legendaarinen, kun hän menetti tittelinsä, niin Shannon Briggs pisti hänet viimeisellä sekunnilla ulos kehästä. Mies putosi tuonne toimitsijoiden sekaan ja vaikka hän siinä vaiheessa johti ottelua, niin titteli meni sen sileän tien. Joo, se just tää on nyt, mä saan nähdä mitä Kulma sanoo tuolla, että antaako ne vielä ottelun jatkuu. Tässä ei ole muuta mahdollisuutta, muuta kuin tyrmäysmahdollisuus. Toi oli Robertille 10-8 erää ja sille ei ole mitään mahista. Mutta että soturin merkkejä se näyttää ja lähtee yrittämään. Ja vielä sitä vasenta sieltä tarjoilee. No. Ja nyt lähtee kyllä Robertilla nämä vasemmat etumaisen käden iskut osuvat moneenkin kertaan ja uudestaan. Ja nyt lähtee. Robert Helenius on voittanut. Katsokaa suomalaisen nyrkkeilijän taitoja. Tässä mahdollisesti saatte nähdä vielä sellaisen miehen, joka voittaa paljon ammattilaiskehissä. Entinen maailmanmestari, jo 3. entinen maailmanmestari on tyrmätty Robert Heleniuksen toimesta. Suomalainen ammattinyrkkeilijä on osoittanut kansainvälisissä kehissä tälle täpötäydelle Erfurtin messuhallin katsomolle, mistä on suomalainen ammattinyrkkeilijä tehty. Hän on osoittanut olevansa kypsä suuriinkin otteluihin ja varmasti isä Kalle siellä taustalla on tyytyväinen poikansa otteisiin, kuten myöskin Sauerlandtallin urheilutoimen johtaja Hagen Dörin, joka siinä vilahti kuvissa. Robert Helenius, katsokaa miten tyytyväinen, rauhallinen, miten nopeasti hän palautui tuosta äskeisestä ryöpyttämisestä. Ja Evander Holyfield tässä katselee myöskin ja pyörittelee päätään, että onpas melkoinen Pohjolan painajainen tämä porvoolainen 27-vuotias Robert Helenius. Hienon näköistä nyrkkeilyä. Meikäläinen olisi halunnut pikkusen ehkä nähdä se lyövän taidolla kaveriin, mutta kyllähän se tolleen osoitti kovuutensa ja ei lähtenyt yhtään pakkaan. Et se antoi nyt, Helenius mun mielestä antoi tässä semmoisen lausunnon, että tuli sieltä vastaan ketä tahansa, niin voittamaan lähdetään. Ja mun mielestä sinne voi tällä hetkellä jo aika lailla niin kuin näillä näytöillä niin ottaakin jo semmosia kavereita, että Klitschkot vaviskoo. Niin, paljonhan on puhuttu tästä. Robert itse sanoi, että eikö yhtään haastattelua enää pysty tekemään ilman, että häneltä kysytään Klitschkosta. Ja vielä ei ehkä ole Klitschkojen aika, mutta ehkä Dimitrenko, Euroopan mestari, on siellä odottamassa oven suussa tämän Pohjolan painajaisen iskumyllytystä. Uskaltaako Dimitrenko sitten lähteä Heleniusta vastaan ottamaan ottelua? Se on sitten toinen asia ja hienosti se nähdään. Tämä on upeat, että kun se osuu, niin Robbe ei lopeta tuossa. Se haistaa tuon. Silloin killer instinkti tuossa. Se on hieno piirre tuossa. Että niin kuin aikaisemmassa täällä käydyssä titteli MM-ottelussa, niin
niin ei nähty tämmöistä niinku selkeätä kato mikä ilme ja tuommoinen tahto niinku lähtee lyömään se ulos. Että oli vähän silleen, että lyötiin kerran silmät kiinni eikä katsottu loppuun.